Yo, what up kaikille, se on Mauton täällä, ja tänään uutta videoa. 2 viikkoa ei oo tullut videoa. Kelatkaa, mitä? Okei, mulla on ollut tosi paljon hommia, ja mä oon ollut kiireinen, joten en oo kerännyt tekee hirveästi videoita. Mut nyt mä löysin muutaman kiinnostavan aiheen, mistä mä haluan puhua teille tänään. Molemmat koskee vähän niinku somee. Niin käydään tsekkaa, mitä nämä aiheet on. Ja kaikki, jotka tykkää tästä videosta, saa tällaisen laama itselleen. Shoutout, Tero Kurusaari toi tällaisen laama, itse asiassa 2 tällaista. Niin kaikki, jotka tykkää, saa tällaisen. Mä lähetän postiin. No scam! No niin, ja mennään näiden aiheiden pariin. Eli ensimmäisenä Instagramiin ja Facebookiin suunnitellaan uudistusta, joka tekisi homman silleen, että ainakin Instagramista tykkäykset lähtis pois alaikäisiltä. Että alaikäisten kuvista ei voi tykätä, eikä ne voi tykkää kenenkään muun kuvista. Ja vissiin tää käsittää mun mielestä myös kommentointimahdollisuuden. Ja tää koskee myös Facebookia, ei pelkästään Instaa. Eli Britanniassa suunnitellaan uusia sosiaalista mediaa koskevia määräyksiä, jotka aiheuttais sen, että ei pystyis tykkää kuvista, eikä alaikäiset pystyis tykkää sun kuvista. Eli jos saat alle 18, niin sun kuvista ei voida tykätä, etkä sä voit tykkää kenenkään muun kuvista. Miksi? Okei, miksi? Kertokaa mulle. Sen takia, koska niiden mukaan somepalvelut on todella riippuvuutta aiheuttavia. Eli somepalveluissa oleva mekanismi tykkäys, että sä tykkäät jonkun kuvasta, tuo mielihyvää sille, kenen kuvasta on tykätty. Eli jos sä vaikka lisäät uuden kuvan ja saat siihen 100 tykkäystä, niin sit sä oot silleen yes, yes. Niin ne ajattelee, että ne pystyy tuota some tollaista addiktoituneisuutta vähentää tällä asialla. Ja se on niiden mielestä ongelma, että niiden jatkuva kerääminen ja seuraaminen näiden tykkäysten ja seuraajamäärien niin on haitallista sulle jossain vaiheessa. Ja tää Britanniassa keskusteltava muutosesitys on voinut saada vauhtia prinssi Harryn kommentista, jossa se kommentoi, että sosiaalinen media on koukuttavampaa kuin huumeet ja alkoholi. Sheesh, okei, Harry, okei. Tää lakimuutos on nyt tällä hetkellä vasta ehdotuksen asteella, eli jos se menee läpi ja nämä kokemukset on hyviä, niin ei ole mitään syytä, miksi se ei leviäisi laajemmalle esimerkiksi Eurooppaan, jopa Suomeen asti. Siis jos nämä kokemukset on hyviä ja jos se menee läpi. Mutta tällaista suunnitellaan tällä hetkellä. Mulle ei tohon ehkä itsellä mielipidet oo, että en oikein osaa kommentoida tota asiaa. Onhan se ehkä vähän silleen harmillista, jos näin tapahtuu, mut kommentoi sä tohon alas, että mitä sä oot mieltä. Pitäisikö alle 18-vuotiaiden saada tykätä kuvista ja silleen, että niiden kuvista voidaan tykkää. Kommentoi tohon. Eli seuraavana aiheena räppipainotteinen uutinen. Te tiedätte, mä tykkään räpistä ja musiikista ja varsinkin urbaanista kulttuurista, joten NBA Youngboy-niminen rap-artisti on pidätetty. Miksi? Okei, mä kerron teille miksi. NBA Youngboy oli atlantalaisessa hotellissa jonkun naispuolisen ihmisen kanssa. Ja siellä oli alkanut joku himmeä keissi, kun huonesiivooja oli mennyt niiden huoneeseen. Ja sitten ne sanoi, että joo, että ei tänne saa tulla. Ja sit siitä oli vaan alkanut joku keissi. Ja se seuralainen oli käynyt käsiksi tähän siivoojaan. Ja sit sinne oli tullut kytät paikalle. Siis poliisit oli pidättänyt sen ja sen seuralaisen. Ja mitä ne syyt oli? No oli misdemeanor conduct. Elikkä sanotaan, että periaatteessa riehumisesta. Ja sit niillä oli kannabista, jonka hallussapito ja käyttö on rikos siinä osavaltiossa. Joten ne lähti telkien taakse, mut molemmat vapautettiin takuusummaa vastaan. Ja mitä nyt on sen jälkeen tapahtunut? Okei. Elikkä sen jälkeen NBA Youngboy poisti sen kaikki sosiaaliset mediat. Instagram, Twitter, kaikki. YouTube on ainut, mikä löytyy vielä tällä hetkellä, kun mä kuvaan tätä videota. Ja yleensä, kun 19-vuotias supersuosittu rap-artisti poistaa sen somet, se kertoo joko siitä, että paineet on päässyt sen pään sisään ja se ei enää vaan, se vaan halus pois, tai tulee jotain tosi isoa, uusi albumi, uusi iso sinkku, leffa, vaatelinja, ihan mitä vaan. Joten nähtäväksi jää, mitä NBA Youngboy suunnittelee. Mä halusin nähdä jonkun iso albumin tältä jäbältä. Tää jäbä on todella, todella kovassa nosteessa. Ja en muista lähdettä, mutta luin jostain, että tää jäbä oli ollut 2 kuukautta putkeen YouTuben soitetuin artisti. Tai siis YouTuben kuunnelluin artisti. Joten, ei mikään turha äijä. Kiitos kun tsekkasit videon. Muista tiputtaa peukku tohon alle ja muista tilaa kanava, jos et oo tilannut. Kiitos kaikille, se oli Mauton. Peace.